Puhutaanko täällä naisista ja puhutaanko täällä miehistä vai ollaanko täällä noin niin kuin kavereita vaan keskenään? Kainuun prikaatissa sillä ei oikeastaan väliä, että ootko sinä mies vai nainen. Ootko sä homo vaiko hetero, ootko sä tumma vaiko vaalea, vaan paremminkin sillä on niin kuin merkitystä, että mitä sinä teet ja miten sinä ne asiat teet. Ja vielä tärkeämpää, että mitä jätät tekemättä. Ja aika lailla sen pohjalla se sitten se sinun niin kuin oma arvostus muiden silmissä niin kuin muotoutuu. Oliko se itsestään selvää, että johtamaan kun armeijaan tulit? Kyllä se oli itsestään selvää, että sinne pyrin kun tänne tuli ja sinne sitten pääsinkin. Onko missään vaiheessa mietityttänyt, että miksi tuli lähdettyä? Totta kai se aina välillä. Välillä kun on pitkiä tai rankkoja päiviä, niin kyllä varmasti niin kuin ihan jokaisella tulee se, että miksi on pitänyt lähteä. Ja varsinkin alussa lähinnä ensimmäisenä päivinä nauratti se, että mihinkään mä oon itteni laittanut, kun se vähän jotenkin nauratti, kun niin erilaista mihin on tottunut kuitenkin. Ja kaikki on niin säännösteltyä ja kaikilla samanlaiset, sekin on nauratti, kun kaikilla samanlaiset vaatteet. Että niin kuin, se oli jo semmoinen, että kyllähän sitä mietti välillä, tai välillä on miettinyt, että miksi mä oikein tänne tulin, mutta en ole kyllä loppuunsa katunut niin kuin